Jaha, painat tässä kohtaa pehmeä B. Se on kiittämistä. Noin, kato sieltä suva kiitti bussi. Ja sitten tota noin, niin paina välilyönti ja se hyppää. Hyppää. Ja mä laitan markkeri meille. Laitais markkeri itse tohon noin. Sitten ei muuta tähtää siihen. Tänne mennään. Joku just leisi sivu meni tuon oikeanpuoleisen kaupungin. Toi oikeanpuoleinen kaupunki tossa, niin se on aika hotspotti. Mennään tänne suuntaan. Ne pitäis olla lähimmät. No okei, tällä kertaa tässä on aseita. Mutta tuu tänne puskaan. Elikkä tässä pelissä mä sanoisin, että puskat on tosi tärkeitä. Jos joku pelaaja on täällä puskassa, niin se oikeesti se ei näy ulkopuolelle. Ja nyt varmaan ihan ensimmäinen sun tehtävä on vähän seurata noita ohjeita, mitä sulle tulee ruutuun. Ja suorittaa noita questejä pois siitä. Elikkä se ehdottaa, että juokse 5 sekuntia. Sä löysit sieltä kekin. Tossa saa 50% sieltä. Sit löytyy saa pienempiä sieltä juttuja, jotka ne antaa 25%. Eli yleensä ja ne antaa maksimissaan 50%. Eli yleensä otetaan 2 pientä, sit 1 iso. Meillä ei ole tässä, mutta tuus tähän suuntaan taas. Mä näytän paikan, mihin mennä. Eli täällä on rakennus. Niin sä pystyt hyppään tämän rakennuksen katolle. Sillä tavalla, että juostaan rantaa pitki. Hypätä. Painaa välilyönti tässä reunalla. Sen se pyysi sua tekee 3 kertaa. Mä käyn tuossa sisällä samalla katsomassa, mitä tavaraa täällä on. No onpas vähän. Avaa toi laatikko. Siinä oli vielä ammut. No ei ku kaasu tehdä. Sitten sä haluut ottaa ton tosta. I need to slide. Sit sä pääsit onkiin. Tässä ei näy fishing spottia. Mutta sä voit heittää se ongen käytännössä ihan mihin kohtaan tahansa. Sitten odottaa, että se nykii. Noni, ja sitten vaan. Noni. Kaloista saa healttia ja sieltä. Noin. Sitten mennään keräämään vähän tulikärpäsiä. First player in the match to catch a fish. Ai, porukka ei kauheasti kalastele. Niin, tässä tuli kärpäsiä. Sä haluat kerätä näitä. Mukaan mahtuu enintään 6 tulikärpästä. Itse asiassa muuten painas M-kirjainta, mappi. Me ollaan ihan alueen rajalla. Ja toi on syytä huomioida, että sit kun alue lähtee pienenee, niin sitten me ollaan siirtymässä tonne noin. Mut ota täältä vähän näitä tulikärpäsiä. Tossa on noi. Ota täältä vähän lisää. Sitten mennään sytyttämään paikkoja tule. Jaa, minun on muuta. Oho. Missäs tule? Oliks meillä aseita? Se on tuolla mäessä. Tuolla. Ei, mulla ei oo mitään. Tää hyödyllistä. Mä muuten väittäisin, että tää on botti. Toi ei oo kovin. Tää on itse asiassa erittäin huono. Mut mullakaan ei oo mitään aseita, niin se on paha niinku hyökätä. Mä joudun nyt vähän poistumaan paikalta. Mä menen tohon kaupungiin hakee niinku jotain kiaria itselleni. Mä tarvii jotain aseistusta, niin mä menen täältä hakeen äkkiä jotakin. Noniin.
Nyt mulla on haulikko. On parikin haulikkoa. Ja SMK. Okei, siis eli toi raja ei ole niin kuin sellainen kovinkaan insta kuorma vai? Ei. Se tekee damagea sit, kun sä jät alueella tuolla. Tässä on taas. Tuu tänne mun suuntaan vaan. Joo. Nää on botteja. Nää on oikeesti, nää on huonoja. Sit mulla on tällaisia... Nääks sä, mitä mulla on kädessä? Tai se juomatölkkejä. Nää tekee healttia, kun se on maahan. Healttia ja sieltiä. Jos ei healttia on, niin ne tekee sieltiä. Ja tota... Nytten heitellään näitä... Näitä tulikärpäsiä näihin taloihin ja sytytään talo palamaan. Ja sit pitää varoa, ettei ite käy satuttamassa itteensä. Mä otan vähän lisää täältä tulikärpäsiä. Mä jäsen näkyvineitä tässä näin. Taas askeleita. Missä mä just näitä tuli kärpäsiä? Mä tähtäsin jotain, mikä tossa oli. Mä näin tuli kärpäsiä mun scopeissa. Mä tykkään aina merkkailla näitä siis okei, toi rinkula... Siis me ei... Se rinkula ei olekaan toi valkoinen, vaan se on toi violetti. Joo, se mikä tekee vahinkoa, niin se on se violetti. Joo. Olen hieman hämmentynyt, että miksi me ollaan alueen ulkopuolella. Joo, me oltiin tarkoituksena, kato, kun toi oli paikka, missä oli tavaraa. Me ollaan ihan tässä rajalla, niin... Jep. Ihmettelin asiaa kovasti. Tarvitsee jotain aseita. Kaksi assaa. Siis... Ootas nyt, se oli joku tehtävä, oli assault rifle ja... Hei, se oli tämä näin. Toi sä tarvit. Näin. Muistin oikein. Okei. Okay. Sitten periaatteessa sen sun ongen sä voit heittää menee. Se pitkä haulikko on kiva. Se on oikeesti pitkälle etäisyydelle tekee hyvin damakea. Mut nyt meidän pitää vähän siirtyä, itse meidän pitää siirtyä aika nopeastikin eteenpäin. Tää on pitkä matka. Eli jos se vilkaise karttaa, me nähdään, että meillä on aika pitkä matka tuonne seuraavalle alueelle. Ups. Saat scrollata aika paljon sitä karttaa. Kuin? No mun markkeri on tuon alueen reunalla. Siis oikea nappi scrollaa karttaa ja vasen nappi tekee markkerin, juu. Rulla on etäisyyttä. Sitten nämä marjat, näistä saa healthia ja sieltiä. Tässä on tosiaan marjoja. Tuossa vieressä kanssa. Pikkappaa siitä vaan, Maria. Dirty. Niin joku... Equipille ei oli.
Sit sä, toinen minkä sä haluat kans pois, niin on se... Tai no jaa, en mä tiedä, se soihtui ehkä ihan fine siinä mielessä, että sulla oli kans se, että piti korjata jotakin. Se repair homma. Tossa on telttoja. Niin, varmaan ihan mikä vaan, mitä mä teen. Teltat on taas sellaisia. Sä voit ottaa tuossa toi teltta itsellesi. Niin sä pystyt tallentaa sinne tavaraa, mitä sitten myöhemmissä peleissä, kun sä löydät teltta, sä voit ottaa pois. Eli telttaa voi aina tallentaa erilaisia juttuja. Laitan ton nyt sinne vaan, koska mä voin. Ja sitten on tolleen vaihtoehto kuin rest, eli lepääminen. Niin se antaa hieman, että hei, meidän pitää juosta. Alue tulee. Niin resti antaa hiiliä. Tuossa vieressä joku näkyy jalanjälkiä tuossa vieressä. Tuolla menee. Se pitkän matkan haulikolla on paras. No niin, sit vaan juokset pysähtymättä ohi. Ja sitten tää alue menee lujaa. Te pääsee juoksee enempää. Sitten liukumista varsinkin alamäissä kannattaa käyttää, koska siinä aikana, kun sä liuut, niin se ehtii generoida stamina. Nyt kyllä oikeesti tää. Me oltiin aivan liian myöhään lähti liikenteeseen. Nyt mä oon alueella. Sattu kyllä helttiin aika pahasti. Älä välitä siitä. Se on... AI. Mut joo, mä katson äkkiä seuraavan alue. Melkein voidaan jatkaa matkaa. Mennään tämän majan kautta, mikä tässä on. Värnä. Jep. Katsotaan äkkiä, onko täällä jotain hiiliä tai jotain. Me tarvitaan. Nyt vaan pitää toimia aika nopeasti. Tossa on shield cake. Mä otan sen, koska mä tarvin shieldia. Nää ei generoi... Noi juotavat siniset ei generoi healthia. Ne generoi ainoastaan shieldia. Mut tuu säkkiä tänne keittiöön. Täällä on juttu, mikä on tarpeen. No, small seal potion. Joo. Kerrossa. No. Eikö tämä näin? Ton sä haluut aukasta. Noin. Shield mushroomi ja sitten on se siitä saa ihan healthia sitä omenasta. Whoops. Joo, sit se oikeastaan... Sit oikeastaan jatketaan matkaa. Se on 8 sekunnin päästä alkaa alue tulee. Mä menen väärään suuntaan. Niin 8 sekunnin päästä alkaa alue tulee taas kohti. Ja meidän on se. Mut hei tossa. Toi reikä. Siitä pääsee hyppäämään. Se on tollanen jännä, joka heittää meidät ylös. Sitten vaan välilyönti, niin se pääsee lentämään. Mä tarviin. Pakko hilata itse, onneksi mahdollisuus siihen. Mä otan äkkiä meidän bountin tosta. Ei tarvi säikähtää. Tää on sellainen, että meillä on bounty. Et se antaa meille kohteen. Jos me tapetaan toinen, niin me saadaan siitä jotain rahaa. Tuu tänne mun suuntaan. Joku tuo käveli äsken ylhäällä askeleesta päätellen. Niin pitää olla varovainen. Mut nyt, koska me halutaan selvitä pitkään, niin etsitään joku puska.
tuolla menee pelaaja. Ei ammuta sitä. Tuu varovasti perässä. Juostaan täältä takaa ympäri. Koska alue menee tässä pienemmäksi. Kato, tässä on puska, mikä on just alueella. Miten muuta kuin hengellä puskassa. Tähtäillään tätä puskasta, mistä löytyy vihollisia. Mulla on joku hyvin hämmentävä thermalskooppi. Joo, toi on itse asiassa oikeasti tollanen erikoinen. Mutta siinä on idea vähän se, että se ei anna liian hyvää etulyöntiasemaa. Tässä on yllättävän tasapainotetut aseet. Mut joo, siis sitten tässä vaan nyt sitten odotellaan ja meitä on 5 pelaajaa jäljellä. Koska tämä on duo, niin se tarkoittaa, että meidän 2 lisäksi on 3 pelaajaa. Se voi olla yksi tiimi, taikka sitten 3 tiimin yksittäiset jäsenet. Monipeleissä, sit kun on tällainen ryhmäpeli, niin kun sut ammutaan, niin sä et kuole, vaan sä meet down. Eli polville. Sä pystyt heittämään kamoja pois, sä pystyt avaan ovia, sä pystyt liikkuu hitaasti. Mut siis sun luokse pitää tulla, sun pitää niinku kädestä pitäen nostaa pystyyn. Se on vähän se haastava, se vaatii pienen hetken. Mut se, että jos sä ammut tyyppiä ja se menee polvilleen eikä kuole, sä tiedät, että se tiimikaveri on hengissä. Jää, se oli villisika. Me ei ihmettele, mikä toi ääni on. Joo, se on toi. Toi noin. No niin, alue lähestyy. Joo, kun se ei tässä thermoskoopissa näy mitenkään erikoisesti. Tuolla, eikö hetki, mikä siis mäen päällä? Tossa mäen päällä. Mihin mä se laitan? Joku sai se on. Me voitettiin. Ne jäljellä olevat tyypit oli tuolla jäi stormi. Siis ne ei päässyt ajoissa. Kävi vähän sillä tavalla, kun meillä meinas käydä. Joo, mut se nyt on ihan normaali Battle Royale -peleissä, että jäähän vähän sinne renkaaseen hupsis. Joo. Sitten tässä on tää loppuyhteenveto. Sä sait 164 000 XP:tä. 14 000 siitä tuli sen takia, kun me pysyttiin hengissä. Ja 125 000 tekemällä questejä. Niin tosta näkyy, miten tärkeä asia questien tekeminen on. Mulle tuli 47 000 XP:tä, joista questit oli 39 000. Ja vaikka mä ammuin porukkaa aika paljon, silti mä sain vain 1100 kombatista. Että se, välttämättä se porukan ampuminen ei ole se juttu, millä tehdään ne pisteet. Sit siinä on alhaalla toi match statsi-nappi, missä saa tietää vähän statistiikkaa, että no miten se peli meni. Siellä on kerrottu just noita, että kuinka pitkän matkan on mennyt ja paljonko eliminaatioita ja niin edelleen. Hakkura se 16. Mulla 31. Seems about right. Ja sitten itse asiassa alhaalta taas XP-rekappi. Ja normaalissa, jos halutaan nopeasti peliin, niin kannattaa painaa retuntilompi. Mutta voidaan nyt painaa ready-appia suosiolla. No mut hei, se oli ensimmäinen peli. Miltä vaikutti? Onko se ihan kauhean tuntune? No niin kuin siis, miltä se peli tuntuu? No siis, sellainenhan se on, kun olettaisi vähän laajahkon oloinen toi kartta. Joo. Tietystähän se on, jos vaan juoksee. Itse asiassa, niin eikä oikeastaan tiedä, mitä on tekemässä. Joo,